Kuka tahansa voi katsoa jotain ja nähdä sen ihmeellisyyden. 2. Voi katsoa yhdessä ja jakaa sen ihmeellisyyden. Lähetämme alati mielikuvituksen kipinöitä, joten kipinöidään yhdessä. Jokaisesta mielestä löytyy koodin pätkä, joka ohjaa henkilön luovia toimintoja. Se muodostaa isojen napa-aivojen nuoran, joka ulottuu mielikuvituksen kaukaisimpiin kolkkiin. Eiköhän rakenneta? Voimme yhdessä työntää rajoja, kunnes ne ovat pelkkä täplä taivaallisessa horisontissa. Lennetään. Yhdistetään mielemme ja luodaan. Jokaisella täällä uneksijoiden taivaan kappaleella on ideoita. Ne nousevat pitkin isojen napa-aivojen nuoraa. Kokoontuakseen kuvitusfäärissä. Luovien vaelluksiemme luonnollisessa kodissa. Joten liity mukaan, sillä olet aina ollut ja olet tulevaisuudessakin. Tervetuloa Little Big Planetiin. Ahaa, palasit ja vieläpä juuri oikeaan aikaan. Olimme juuri viimeistelemässä tätä ja haluamme palusijohdosta paljastaa... kaiken. Älä ujostele, hypihän aluksen tietokoneelle ja napauta valikko näppäintä nähdäksesi tarjonnan. Pidä päästäsi kiinni, sillä emme valehdelleet, kun sanoimme räjäyttävämme sen ilmaan. Kun vierailet Little Big Planet-pelissä, muutut aidoksi itseksesi. Söpöksi innostuneeksi seikkailijaksi nimeltään Säkkipersoona. Tässä sinä olet. Melkoinen tekijä! Liikuta Säkkipersoonaasi vasemmalla sauvalla. Sipsuta somasti pienellä töytäisyllä ja juokse eteenpäin tanakammalla työnnöllä. Otappa vauhtia ja hyppää. Teet sen toimintonäppäintä painamalla. Nopea napautus, pieni hyppy. Pitempi painallus, leveä loikka. Maanpäälliseltä tasolta Little Big Planet -valtakuntaan siirtyessä. Sitä ikään kuin syntyy uudelleen. Ilmestyt tänne alastoman villaisena ja viattomana. Avainsana on alastomana. Pistä päällesi vaatteita, jotka uhkuvat hommien hoitamista. Laita vaikka sosiaalisen perhosen housut tai seikkailijan hattu. Teet sen avaamalla popit-valikkosi valikkonäppäimen avulla ja valitsemalla muokkaa hahmoa -vaihtoehto. Voit tutkia sen sisältöä vasemmalla sauvalla sekä pistää haluamasi asun päällesi toimintonäppäimellä. Kun putiikki on käyty läpi ja sinulla on tilanteeseen sopiva asu päälläsi, paina paluu-näppäintä näyttääksesi uudet vetimesi vertaisillesi, jos tapanasi on vertailla ihmisiä. Oletko pannut merkille sellaista, että kuvitusfäärissä tepastelevat säkkihenkilöt pitävät pokerinaamaa? Tiedäthän, heillä ei ole kasvoillaan mitään aitoja tai eläviä ilmeitä, sillä he keskittyvät täysin tekemäänsä hommaan. Voit vaihtaa ilmeitäsi suuntanäppäimiä käyttämällä. Se on helppoa.
Näytä iloinen hymysi yläsuuntanäppäimellä. Murjota alasuuntanäppäimellä. Näytät oikealla suuntanäppäimellä vihaiselta ja vasen suuntanäppäin tekee sinusta pelokkaan. Voit nyökätä ja ravistella päätäsi heiluttamalla ohjainta ympäriinsä. Ja voit jopa vaihtaa ohjauksen lantioosi vasenta sauvaa naksauttamalla. Pistähän lantio heilumaan. Ja jos ei siinä ollut tarpeeksi, kokeile painaa raaja näppäimiä ja käyttää vasenta ja oikeaa sauvaa. Katso, sinähän heilutat! Kyllä, oikein hyvä! Minä heilutan takaisin. Oikeasti. Vannon. Tuo on jo kiusallista. Lopeta. Niin. Tiedän sinun olevan jo innokas pääsemään hommiin. Mutta muista kuvitusfäärin eetos. Luo ja jaa. Ja ennen kaikkea, pidä hauskaa. Ja tiedätkös, hauskaan mahtuu enemmän kuin yksi uu. Itse asiassa monta uuta on monikko, niin kuin mekin. Joten mitä suurempi monikko, sitä enemmän hauskaa. Hau! Kyllä. Kiitos siitä, Kuppe. Minä jatkan tästä. Aa, onnekasta! Siellähän tuleva pikku kamuni on valmiina auttamaan minua punkuvin järjestelyssä. Vain yksi painallus tästä näppäimestä ja seikkailumme alkaa. Voi, jos katson, niin silloinhan minä olen... Tämä se on! Itsi, se toimii! Ole täällä! Pahoittelen pomppuja kuomaseni. Nimeni on Newton. Tervetuloa punkumiin, kamu hyvä, missä taivas on ripoteltu mielikuvituksen pumpupilvillä. Joita punkumin sydämessä sykkivä luova sydän pumppaa jatkuvasti sen ilmakehään. Mahtavien ihmeiden kuu. Mutta pelkään punkumin kohtalon olevan käsissämme. Anna kun selitän. Kauan sitten. Ennen kuin negatiivit Ron melkein tuhosi käsityömaailman, kolme ahnasta karkoilija hotki punkumin runsasta luovuutta. Inspiraatio kuivui kasaan, horjuimme kuilun reunalla. Ja sitten saapui kolme sankaria. Nopeutensa, voimansa ja sulavuuteni kerran. He onnistuivat lopulta ottamaan titaanit kiinni. Sankarit palasivat tarun sivuille, kun punkum oli palautettu täksi luomisparatiisiksi, jonka näet ympärilläsi. Tuo taru ennustaa myös titaanien paluun. Tänään punkumin painajaiset käyvät toteen juuri ennen petiaikaa. Silloin minä, siis me, astumme kuvaan. Lähden matkaani, uljas avustajani.
Bunkumin tulevaisuus riippuu meistä kahdesta urheasta sankarista. Laskeudutaan tältä vuorelta. Minulla on sinulle lahja. Voi, miten rakastankaan vuoristoilmaa. Se on niin ilmavaa. Paina vasenta sauvaa ylös ja alas, niin liikut näytöllä sisään ja ulos. Hyppää alemmalle askelmalle vääntämällä vasenta sauvaa alaspäin ja painamalla toimintonäppäintä. Jos hyppäät askelman eteen, siirryt automaattisesti taaksepäin sen päälle. Kerroinko sinulle koskaan kerrasta, kun juutuin hattuun? Niinkö? No se on tosi tarina ja pätee vielä tänäkin päivänä, sillä Little Big Planet-pelissä jumittumisvaarat ovat edelleen yhtä aitoja. Jos löydät itsesi pääsemättömästä halkeamasta tai ylittämättömästä vaosta, popit on silloin tiesi pelastukseen. Avaa se valikko näppäimellä ja korosta yritä uudelleen -vaihtoehto vasemmalla sauvalla. Pidä sitten toimintonäppäintä painettuna, kunnes pieni ommeltu kaverisi poksauttaa itsensä. Älä huolehdi, sillä viimeisin ohittamasi jatkopiste palauttaa hänet tuossa tuokiossa takaisin. Kerroinko sinulle koskaan kerrasta, kun juutuin hattuun? Niinkö? No se on tosi tarina ja pätee vielä tänäkin päivänä. Sillä Little Big Planet-pelissä jumittumisvaarat ovat edelleen yhtä aitoja. Jos löydät itsesi pääsemättömästä halkeamasta tai ylittämättömästä vaosta, popit on silloin tiesi pelastukseen. Avaa se valikko näppäimellä ja korosta yritä uudelleen -vaihtoehto vasemmalla sauvalla. Tasolaukaisimet heittävät sinut edestä taakse ja takaa eteen. Juuri niin! Pompi sisään ja ulos kuin sisään ja ulos pomppiva juttu. Loistavaa työtä! Loikkasi eivät tunne mitään rajoja. Aktivoi sininen tasolaukaisin toimintonäppäimellä. Kiipeä kiivettävää pintaa tartu näppäitä painamalla. Voit kiivetessäsi myös hypätä. Paina vain toimintonäppäintä. Mahtavaa työtä! Tiesin sinun pystyvän siihen. Okei, hyvää työtä. Mennään. Tartu sienimäisiin paloihin tartun näppäimellä ja vedä niitä ympäriinsä vasemmalla sauvalla. Wow.
Napauta vetäessäsi tai työtässäsi toimintonäppäintä lisätäksesi hieman ytyä. Mitä siellä oikein teet? Ei meillä ole koko päivä aikaa. Hyvää työtä! Olemme uskomattomia. Tartu riippuvista jutuista ja heilauta yli vasemmalla sauvalla. Kätevää, eikö? Palataan ilmalaivaani valmistelemaan sinua, tarkoitan meitä, kuolemaa uhmaavaan tehtävään. Tervetuloa ilmassa leijuvaan laboratorioon. Isäni tietenkin rakensi sen, mutta olen tehnyt siihen omia parannuksiani. Katso meitä. Salaliittolaiset valmiina ensimmäiseen huippusalaiseen tehtäväämme. Tässä, ota tämä tarra. Tuo on ensimmäinen kohteemme. Kuvottava kohde nimeltään Neulan silmän kartano. Pistä se tehtävä taululle. Oikeassa elämässä tarrojen kiinnittelyä erilaisiin paikkoihin ei katsota hyvällä. Ja hyvä niin. Noiden muurien takana vaani kärtyinen jälkismuori. Pistä hänen kasvonsa taululle, jos mahasi kestää. Meidän on kuitenkin kestettävä hänen kauhunsa ja päästävä katolle asti. Viimeinen tarra. Pistäisitkö sen tuonne? Se on todellinen kohteemme. Purkki, johon ilkeät titanit on säilötty. Se on saavutettava ennen kuin jälkismuori vapauttaa ne, se vanha harppu. Olen onneksi valmistanut jotain juuri tätä tilaisuutta varten. Ja alas! Mekaanistettua mielikuvitusta. Kannettava oivallus. Se imee, se puhaltaa, se on umpunaattori. Tämä toimi vielä eilen. Nouki se ylös, niin näytän sinulle kuinka käytännöllinen se on. Taskuja ei voi koskaan olla liikaa.
Juuri tästä syystä haluan esitellä sinulle upouuden säkkitaskun. Avaa säkkitasku paluunäppäintä painamalla. Korosta vasenta sauvaa käyttämällä laite, jonka haluat miten ottaa. Miten uskomaton laite? Voi kumpa Isuki olisi täällä todistamassa sitä. Voit tähdätä sillä eri suuntiin oikeaa sauvaa käyttämällä. Osoita se tuohon tuulihyrrään ja puhalla se liikkeelle R1-näppäimellä. Yritäpä nyt puhaltaa noita laatikoita. Pumppunaattori on kamalan upea, eikö? Voi, tuo taso on hajonnut. Ime se paikoilleen L1-näppäintä painamalla. Oikein hyvä. Nyt valvomoon. Omniversumin oppineet ovat aina väitelleet siitä, mikä on olemassa olevista tunteista tyydyttävin. Sanottiin, että kovaksi keitetyn munan lyöminen pesäpallomailalla oli mukavinta. Sitten Little Big Planet ilmestyi ja tarran asettamisesta muodostui parhain. Varsinkin, jos olit tehnyt sen tarran itse. Aloita avaamalla Popit-valikkonäppäintä käyttämällä ja korosta tarrat ja koristeet vasemmalla sauvalla. Paina toimintonäppäintä ja etsi yksi noista ihanista PlayStation Camera-tarroista. Sopivan löydettyäsi paina toimintonäppäintä uudelleen. Voit liikuttaa sitä vasemmalla sauvalla ympäriinsä ja pyörittää tai muuttaa sen kokoa oikealla sauvalla. Aseta se toimintonäppäimen tyydytystä tuottavalla napautuksella. Todella palkitsevaa! Kiirehdi, kamuseni! Jälkismuori ei odottele jahkailuamme! Voi kyllä! Kun ruudulla näkyy kertaa kaksi, tarvitset silloin ystävän mukaasi. Voit itse asiassa tuoda jopa kolme ystävääsi. Enempi parempi. Tässä sitä ollaan. Aktivoidua kytkinet, niin pääsemme matkaan. Loistavaa! Liity seuraani tässä supersuorassa soluttautumisasemassa. Ja sitten neulan silmän kartanoon.